Mikä siellä on happening? Ruuvappa se nyt vittu vaan. Vittu tuo jossain. Ajattelin, jos 800 saa tämmöstä laatua, niin mitä meidän valtiolla on? Niinpä. Mikä siellä on homman nimi? Ei tarvita. Mä kuvaan nyt konsolleikki. Mikä siellä on? Mitä sä riet? Avasin tuon, no niin nyt pulttipössyllä. On tuolta vielä. Mistä? No tai tuolta. Minä on jo tarpeeksi yli. Taki. Ja no eihän sitä ollut. Jodilla. Pitää kuvata sitä. Sormi. Mitä sä Miro? Pitää. Vähän lähikuvaa. Hyvältä näyttää. No niin, hyvä. Mä en tiedä. Vittuko muut? Ei. Missä sun paperi? Mutta sun paperis loppu. Möö. Vittu Miro. Sanokaa muikku. Hei, täällä on vettä. Totta. Mutta mitä me nyt tälle asialle tehdään? Vittu, sun pitää kuvata editteestä. Niitä mitä ei tarvi, niin ehdotaan vittu. Ei vittujen kevyet. Oho, väärä päin! Kato mitä sieltä tuli. Kun mä en näe mitään mä kuvaa. Oho. Vähän hei. Ei no sä voit ruuvata toista koneetta, niin tässä saa tuplamateriaalia. Ei tuossa on nää ruuat. Ei oota, laitetaan johonkin. Laitetaanko tämä kytki? Ai tohonkin. Väistä! Sori kun mä kuvaan. Ois saanut se missä on tullut. Annappa se batteri sieltä. Ois tupka. No vitosen. 80 malossa. Mitä? Kerro! No niin näyttää. 80 malossa. Se on vaan maata. Se hikoilee. Onko se auki? On. Please. Siitä vähän. Likainen pylly. Meinaa tippua sieltä. Mä kuvaan tänne thirst-trappiin. Tää vitun tertorista. Joo, annos. Eikö sä tii? Vittu on hyvä, minä pystyn enää. No tää se on. Se meni. Vittu Eino, sulla on hyvä kamera. Ehkä mäkin osaisin kuvata, jos mulla olisi näin hyvä kamera. Täältä vähän kuvaa. Siinä myös. Ainakin siinä missä on Sanremo. Ne on mitään nähtävää. Mulla on kuvaustiimi. Kyllä homo kuvausta. Ei no niin. Ota se, ei no mitään vittua. Siellä on jotain paska. No niin! Tuo. Minkä kokoinen se entinen oli? 14. Minä sitä kahton. Kato, menee heti tuo. Joo. Ne kiinni. Nyt tarvitsis niinku vähän isomman taustaa. Mihin vittu saa mennä. Meni jo kamera. Katokko siistiä. Ei mulla tommasta. Kato kun se tälleen näkee, jos ottaa ammattilaiset, että näkyy sormi vähän tälleen. Vitos muuten näkö. Tässä olisipa tönttiä. Älä polje! Älä polje! Onks tuo tuolla kiinni? Ei oo tuolla imukaan. Testataanpa tulee Noniin! Jamman nimi. edistystä. Sinä tulee ulos. Mutta aivan paskan näkö. No copyright sounds, just in the podcast. Broncost of me. Mitä? Tuli joku musiikkijuttu. Jos mä en muista, että mitenhän tää asennaa. Jotenkin. Näin. Ei ollut. Mikä tulppa menee rotski? Mä en muista. Mitä äitin pojat? Ei, okei. Tuli. Potski tulpa rottaminen. Oota.
Arpaa. Kyllä saa mitään selvä. Sama rööri. Sama. Hyvä poika. Bumsaa. Ei tää kyllä lähde viettää tässä kukaan. Miten tää toimii? En kuvaa. Joo joo. Mitäs mä jätän vaan tähän kuvaamaan? Tää kaasari ei enää mene tonne. No heitä johonkin jorpakkoon. Siinä menee meidän botskit. Ei tule kipinää! Lähikuva. Silikonator. No hyvä tuu. Pitääkö sitä sormella vähän levittää? Älä ei! Okei. No näin. Kato. Mä katson. Ei kato sormehen kiinni. Teknologia. Näin. En kuvaa. Pitääköhän nää laittaa momentti? Ei. Päätään puhelin. Ei nyt kyllä pyörähti. Eikö? Silmillä näkyy, että pyörähti. Näkyykö minun naama? Onpa ihan potsikia tuon paskaa puolelta. Oh shit! Mä otan tuon terve. Onks sä shy boy? Vittu päivä. Mikä operation? Kytky ulkopankirista. Siellä meidän konstavauva pojat on. Kameraa ees. Mä kuvasin Miroa. Ei. Mä kuvasin Miroa ja se vaan kahtoi tyhjyyteen. Mikä tulppasin? Ai saatana. Mikä tulppasin? Se on PR9 aina. Se on naama. Kun mulla on tää 10x zoom, mä löydän sun naama. Laitapa satainen päälle. Helvettiä. Mitä vittu se tekee? Se ottaa verimestoja itse. Muistoja. Ai. Arpa. Otetaanko HVP-kanssa aaseen? Sitten pistetään tuonne. Mitä mä räpäillän verpiaassa? Oi, nyt heti. Meneekö tää? Tää on liian iso sikka. Ei no, koetapa starttaa ilman magneetta. Äkki päälle. Joo, pistä. Hieno mopo. Se on teille syvällinen kysymys. Talttapää vai ristipää? Talttapää. Talttapää. Pönäkkä. No vittu, siinä ei oo avaimia. Kato Miro. Mä käyn kuseella. Mä kuseen tähän näin. Ei no tähän mä kiinni. Ai vittu. Kuseen. Oh, hieno metsä tuolla ulkona. Tuolla on joku skinvalkkeri tuolla ulkona. Mä oon semmonen pikku faju tässä näin. Tuolla on joku skinvalkkeri. Siellä on skinvalkkeri. Paratiisi avattiin. Ja Tästä videosta.
Paina tykkäysnappulaa ja tykkää. Oliko vähän pissa? Mikä kuseen? Kyllä. No niin, nyt on seuraava päivä ja piti vielä avata tästä tämä kytkinpuoli, kun unohtui tämän kruunun ja keskiön välinen prikka laittaa. Niin mä en kuvannut, kun mä laitoin sen sinne, mutta nyt olisi aika laittaa nämä kytkinjouset paikalle ja kytkinpuoli kasaan. Siellä on nyt kytkinjouset paikalla ja sitten laitetaan kytkinkoppa kiinni. Tai eka kyllä kiksi. Pakko myöntää, että se menee ikä ja terveys, kun tätä kiksiä asentaa. Niin pitää nyt katsoa, että jätänkö mä sen pois tuolta, kun aivan paskaa puuhaa. Minä oon nyt tunnin saatana varmaan röplännyt sitä sinne. Niin. Mä nyt katson vielä tutoriaalia, että teenkö mä sitä nyt väärin. Ja sitten, jos ei onnistu, niin mä poltan. No niin, nyt on derpi tuotu pihalle ja kasattu. Jostain vuotaa jäähäriä. Ja mua hirvittää, että se on vaihteistosta. Mutta mä en usko, että se vaan valuu jostain. En vielä tänään koita kääntiä, koska nyt on 4 aamulla. Mutta se on nyt kasassa. On kyllä ruma kuin rullatuoli.